Tänään pureudutaan kaarreluistelun saloihin. Ollaan huomattu, että leftin pelaajilla yläkäden luistelu on huomattavasti heikompaa kuin alakäden luistelu. Ja syy on toistojen määrät. Yleisöluistelu, treenit, pelit, harjoituksessa. Leftin pelaajat tekevät tänne toistoja. Miettii, kun me tänne jäätä hyppäätte jäälle, niin yleensä kierretään aina vasempaan suuntaan. Sen takia tänään leftin pelaajat vaihdetaan kätisyyttä ja lähdetään hakemaan vähän kerrankin kunnon nojausta sinne yläkäden puolelle. Ai niin muuten, mä olin just katsomassa tuolla Lions Cupin treenejä. Siellä on ulkomaalainen jengi, ei kerta maata. Niin valmentajilta hirveätä huutamista, jopa semmoista vihamielistä valmentamista. Ja sitten huudetaan skate, skate, skate ja tekniikat aivan pitkin metsiä. Ja kyllä mä uskon siihen, että semmoinen kannustava, iloinen ilmapiiri, ainakin itse mä saan itsestäni enemmän irti, kun olisi joku semmoinen coachi, niin kuin Törlä Joni, vähän välillä kehu. Ja nyt leftin pelaaja vaihtaa rightiksi, lähdetään hakemaan vähän erilaisia ärsykkeitä. Nyt tulee normaalisti leftille se alakäden luistelu. Tää tuntuu, on lihasmuistissa hyvin. Ja nyt pieni mailaan nojaaminen, niin korostuu se ulkoterän paine. Ja muista aina pitää katse sinne, minne oot matkalla. Ja sopivasti erilaisia ärsykkeitä. Luistelu kehittyy. Välillä pitää luistella myös ilman mailaa, ettei vaan nojaa siihen mailaa koko aika. Älkää kerto kellekään, mulla on pikkasen helpompi luistella tänne vasemmalle. Shh.